Olipa kerran tyttö, joka ei pelännyt. Tyttö juoksi niin kuin juoksevat ne, jotka eivät pelkää kaatumansa. Hänen pienet, vikkelät ja vahvat jalkansa kiisivät yli kivien ja kantojen. Hän tunsi jalkapohjissaan upottavat sammalet, auringossa lämmenneen hiekan, pistelevät kuusenneuvaset, aamukasteisen nurmikon. Hän luotti siihen, että jalat kantaisivat hänet mihin tahansa hän tahtoisi mennä. Tyttö nauroi niin kuin nauravat ne, joita ei ole vielä nolattu. Hänen naurunsa lähti liikkeelle syvältä vatsasta, se täytti rintakehän, se kupli kurkussa, se poreili kielellä.